Tänään tunnin video. En tiedä miksi keksin, mutta se on vaikka 50 special. Special. Mutta mikä ränkki te ootte? Meikä on Diamond 2. En tiedä miten, mutta joo, ja huonoin ländi. Mulla voi vähän lagaa sitä, että voin kuolla boteillekin. Toivottavasti en kuole, mutta voin kuolla. Nyt toivotaan vaan, että mä saisin hyvää aseen. Häh? Mulla voi. Joo. Pysy nyt siellä reunassa. Mistä täällä on? Eiks täällä tänne ei spämmännyt? Joo. Jos mulla ei lagais, mä pelaan. Eiku mitään hemmettiä. Oi, joo. Tää video tulee Mä niin kuolenta. Mä tarvin haulikkoa. What? Miten mä spämmään taaksepäin, jos mä hyppään tohon? Hello? Mä tarvin niin. Ei kun tää video ei tuu kestämään kauaa, mulla menee niin hermot. Tän pitäis olla tunnin video, mulla on ihan hullusti. Oh helmaa. Mä nyt hittoon. Eiku. Missä nää vihut kävelee? Mä haluan nyt edes yhden napoa. Ei, nyt on liikaa. Päitä nää pois. Mä en halua noita. Mitä ihmettä? Mä voin vissiin olla kokonainen Ironmani tai jotain. Eiku hä? Ei Onneksi tää spämmää taaksepäin. Ei tarvi mitään kun taaksepäin. Noniin. Noniin, ja tonne noin vaan. Mukavaa. Oh helmo. Toisen ja mä tulin vaan pisteleen tän tähän. Toi oli vähän röyhkeä ehkä. Okei, myyttinen, toinen myyttinen, medaljoni. Meillä on 3 mytikkiä, meillä on 2 medaljonia. Mutta kaikella rehellisyydellä mä veikkaan äijä. Meillä on vielä kruunut päällä. Mä veikkaan, et sulla ei mitään mahdollisuuksia mua vastaan. Mä veikkaan, mitä se lentää tolleen? Vedetään vaikka isoon. Noin. Ei oikees mä vihaan tätä peliä. Arvostelin peli ikinä. Pitäis tunnin video vetää tämmöisessä mallissa. Ei se mitään kun lagaa niin hemputista. Ei kun oh helmo. Kannattikohan? Toivottavasti Miksi mä en osu? Mä en chatti osu. Kiitos mun yksi luokkalainen ehdotti tätä, että mä vedän tunnin
video spesiaaliksi 50 tilaaja. Mutta mun tippuu eka tilaaja, joten mä en sen takia tehnyt. Vähän chatti vihaan tätä peliä, kun mä en osu. Joo, ammut loppuu. Kiitos ammo. Pakko. Saa mennä tohon. Entä mä menen vaan puskeet tota? Ei kai se nyt haittaa muuta. Ei kun mit? Tuo jätkä aloitti tappelun. Kuka chatti aloittaa tappelun tuo muksunkaa? Oh hell no. Mä en pääse pois. Päästäkää mut pois. Miksi kaikki ampuu tota nyt? Mulla ei oo ees ammoa. Ei jetpackia. No oikeesti mä vihaan noita jetpackia kaiken. Ne on aivan hirveet. Häh? Katosko mulla just no. Eipä niin lagaa. Mene nyt jo. Katso kuka. Oh hell no. Mulla lagaa niin paljon, että mä en edes kehtaa pelaa. Oh hell no, mulla lagaa. Mun tää ottaa nyt toi yksi tyyppä. Rupee laittaa ja mä pääsen yllättämään. Nyt on aika. Joo, lagaa niin paljon, että mä en saa edes tappoo tästä. En mä voi häviä tätä! Jos mä olisin ton hävinnyt, mä olisin oikeasti poistanut Fortnite. En mä jaksa. Tää on ihan... Hetki, mä saan tosta bossin. Tosta mä vaan liuunna. Ei ku... Mun lagaa. Mihin tää bossi kuolee? Mihin tää delas? Oota hetkinen. Mihin tää delas? Mistä mä perin nää? Mun paine oli joku Fortnite Pro tai jotain jos. Siis salaa varmaan on, koska siis... En mä tiedä, siis aika sairas aina. Taitaa Simo Häyhällä sukulainen tai jotain. Ei mitään niin tietoa, mistä tulee tämmönen aine mulle. Ei se kai tyhjästi. Bossi löytyy. Mä veikkaan, että CS on ollut isossa roolissa. Ase löytyy. Mä oon näin vaan ampumaan tässä pelissä. Meillä on CS... Nyt vaan haippasta. On todella... Mä oon Tää video tulee olemaan niin korkeata. What the hell? Mitä mä tein oikein? Oh hell no. Kamera vaan tippuu. No niin, sit vähän kaasuta. Tää on aika OP, mä pääsen niin nopeeta alueelle. 2 myyttistä. Onkohan myyttisiä otettu? Tää jatko haluu oikeesti, että mä haen sen.
Käydäänpä testaa hakeminen. Jatketaan. Ja lipsahditte. Iso vakuutus ikinä, että meidän koko video. Tää poikkeaa mun normivideosta ihan todella paljon, nimittäin normivideot on semmosia kunnolla editoituja. Tää video, mä tuun leikkaan tässä vaan semmosia isoja hiljaisuuksia pois. Mikä hemmetti toi on. Niin toi on muuten joku Ironmanin juttu vissiin. Vähäks mun lagaa? Onneksi on ääni. Ei haittaa lagiminen yhtään. Muuten tää tulee vain 100% silleen niin... Vaitsi, että mä teleporttaan taaksepäin. Enemmän semmosen niinku... Ei niin editoitu. Että tuutte näkeen, jos mä sanon joku sana vaikka väärin. Tai mä jättään tai kuullaan. Niin se tulee oleen tässä videossa. Tää tulee ehkä enemmän oleen just semmonen... Mä en muista sanoista aikaisemmin, mutta semmonen niinku vähän joku stream-tyyppinen video. Eli niille, jotka katsoo striimejä, niin tulee varmaan olemaan samanlainen video. Ohjelma. Mä lipsahdin. Miten paljon tää peli on? Eiku mitä? Eiku mitä? Tää lenteletään Iron Man juttuja ja... Eiku mitä? What What the hell? Let's go boys! Voi jumala. Tuo medaljonkin tulee jäämään. Tää on aivan hukassa. Ja pahasti. Kuppi on oikea, kuppi on vasen. Joo, lähdetään seuraavaksi ton perään. Toika ei vaikuttanut mitään. Tiena oli terävimpää kyynältä. Haloo. Haloo. Joo, se lähti siitä. Miksei se lähtenyt tän autosta pois? Ei näin. Siis tää Zero Build on kyllä siis... Juokse vaan. Ui. Olisiko tosta? Äijä. Joo, mikä joku myytiin? Ei! Hetkonen. Täällä on vielä medaljonkin ihminen ja mä delaan tohon falliin kohtaan. Kauan. Mä en voi lipsahtaa pahasti. Sit se tulee ikäteellä voimaa. Täällä on ainakin 2 myyttistä, että mä vähän jännittää tapella tätä vastaan. Ei herranen aika, meillä on 9 tappoa. Lähteekö tää oikeesti meneen? Kyllä nää osa on ollut ihan botteja. Jotain chat-GPT:t vastaan pelataan tätä. Onkohan tää yhtiöstä? Mulla alkaa mennä hermot tähän vihoon. Ota läpää. Testi vaan. Testi Ei, vielä tää ai, käyttöön. ai. On muuten jotenkin silleen niinku... Oh hell no. Näin pitkää videoa, tiedättekö? Yleensä mä otan Toi jätkä videoita, oikeesti haluu tapella. teen sit videon. Mä käytän siihen editointiin ajan. Nyt mä käytän käytännössä päinvastoin. Mä en käytä editointiin juuri ollenkaan aikaa. Mä oon käytän kuvaamisen aikaa. Ampuuks toi? Jotain voittaa. Hei! Missä on Jäi. viholliset? Lähdetään huuhtaamaan. Täällä on ainakin medallinen pelaaja. Lähdetään etsiä sitä. Vaikka seuraavaksi. Seuraavaksi. Hirveen eräkköä koko ajan. Mä oon kipeä. Okei, tossa pelaaja. Et saa mua kiinni. Ei mäkään tarvitse. Tää ei tuu saamaan mua kiinni. Mä en anna. Mitä sä teet? Tääkin on joku Mä siinä. en anna. Oh boy. Jaa, tää oikeesti. Juu, tää on medaljonkin pelaaja. Mä en tiedä miksi mä rupean pelaamaan Zero-Build-kuppeja. Ihan tiedoks vaan, että tää on medaljonkin pelaaja. Yeah. I don't know man. Tää on really outoa pelata Zero-Buildia. Tää on oikeastaan se aikin ratkaisee ja aikin mulla on aina ollut todella hyvä. Niin sen takia voi olla, että mä pärjään täällä. Voi jo meillä aika todella. Luuleeks toi, että toi pääsee karkuun? Ainjasta, missä on veri. Katsotaan, luulee. Näin ensin. Mut se ei vaan tuu pääsee karkuun. Mutta mä ammutaan tietenkin tosta no. Oi hemme! Ei tääkään. Tää ei tiedä missä on pohjoja ja etelä. En mä kuse tota, toi on ihan hemmetin botti. Ei voi olla aitoja pelaajia tää. Oliks tää medalja? Saka pelasta. Se oli ihan hemmet. Tää on oikeesti Tää pist... Tää on tärkeä. Mä haluan löytää tän mukaan, onko tappamatta. Noniin. Noniin. Okei. Arpeni puhutti. Tänään toimi. Hetki, minä hetki. Joo. Mitä on taas tapahtunut Fortnitelle? No, ei muuta kuin
puuttamat. Vitsiä täällä tapahtuu. Mä legit lennän ilmassa. Mä legit lennän näillä. Okei. Ottaisas valtavat. Ei mitään ihmettä mä näin. Mitä mä näin? Ei. Mä luulen, että mä oon kaiken nähnyt, mutta en ollutkaan. En ollutkaan nähnyt. No, ei voi mitään. No, on vaan nyt oikeesti sit totuttavaa, että se oli tämmötä. Hei, tuolla speedallinen pelaaja. Tuolla rähtillä. Lähdetään hakee sen. Se on silti ihan sairaan hyvä se auki. Ja se on varmaan Zerobullissa ihan todella hyvä. Se on muuten todella hyvä Zerobullissa. Lähdetään hakee se meille. Lähdetään hakee se meille. Mulla on ihan pakko tämän pelin jälkeen syödä vähän. Tulee nälkä tosta kesken kiloista. Mä en muuten pitkään aikaan kuvannut videoa. No, tästä tulee sit special 5 tunnin video spessuksi. Osaankohan mä tuttua? Ei. Ei mul... Mä en... Joten kuta. No säkään et oo mikään penalitera, mutta terävikkynä niin se on. Mitä mä teen? Tai ootsa. Mitä tää nyt pelaa on? Hypätään tällä kertaa tuonne bossin suunnille. Ai. Varovasti sitten. Tää ehkä tietää mitä tää tekee. Mitä tää tekee? Mitä bunkeri? Ei, onks täällä tää nyt rikotaan tommonen botti? Mä otan tän muksun tätä. Vitsi mikä tää nyt on. Ei kun mä tarvinnut aseen. Nyt on huono tilanne. Nyt on tosi huono. Okei, legendaarinen haulu. Ei me kyllä tätä haluta. Häivy. Joo, älä mene. En mä halua tappaa tätä jätkää. Ne vaan oikeesti lennellä ollaan Iron Manin juhla täällä vielä. Tässä ei oo mitään järkeä. Meillä on 14. Oho! Aasa saa pelaa vai? Oi! Oi! Tää jätkä ei saa osua muhun yhtäkään. Häivy! Häivy! Ihan sairas. Aivan sairas peli. Ihan maailmanlopun meni täällä. Aivan crazy. Helno. Ole sanaton. Täällä menee tuossa autosta äijä. Okei, tää on vähän kuumottelee. Mä en halua tapella. Häipykää. Ja onks tää hyvä pelaaja? Kohta nähdään. Miten tää on... Mä oon niin hävinnyt tän jo. Se on aurinko! Tuu tänne päin. Missä se on? Just tähän. Siis onks se jättänyt sen aurinko mennään? Se on ehkä oikeesti jättänyt sen aurinko. Se ehkä oikeesti Laaseri. jättänyt sen aurinko. Tai mikä tää on. Mä en edes tiedä mikä tää aseen nimi on. Vai? Ja tässäkin oikeesti äsken kun pelaajakaan. Kuka haasto bossia tähän nyt ei oo? Tai haasto. Mä en saa edittiä. No ei tosiaan tiedä. Kuolit se täällä. Ihmeiden aika ei ole ohi. Mä en tiedä mitä se käy. Hei, kiittolainen Heikki kuuli se kuva 15 tappua, mikä tarkoittaa sitä, että jos me tapetaan kaikki loput, me saadaan 20 tappua tähän peliin. 20 tappua. Anna please plase. Ja sairas. Lähdetään luukkaamaan. Mennään vaikka tänne saarella. Veikkaa, että tää saarella voi olla joku. Okei. Tää saarella voisi olla joku. Ei kyllä täälläkään ei oo. Kuka ei ainakaan tippua. Lopettaas noi alkas haastaa bossiin, niin mä saisin jostain bossin nappaa. Hello. Niin ja mä kuvaan sit video, että tuu tänne jos haluat. Ei kyllä tosiaan tiedä. Joo, mä en keskittää haluaa, että löytyy täältä. Ai vitsi, miksi tulee kuulla? Ei kyllä nää hiljasta on. Todella hiljasta. No niin nyt jää, nyt jää. Ei voi mitään, nyt pitää oikeesti pyöriä enää. Jäip. Hei tosiaan, tässä vaiheessa teille katsojille, niin heittäkää kommentti tuonne alas, että mitä mieltä olette tämmöisistä pidemmistä videoista. Oikeastaan
Mulla on niin hyvät setti. Jos te haluatte nähdä näitä, niin nää ei tule olemaan niin editoituja, mitä jo normivideo on. Koska näissä oikeesti... Vedetään medkittiä ja käydään hakemaan toi bossi. Niin se ei vaan... Paitsi meidän pitää löytää toi bossi, missä se on. Jos te haluatte editoituja videoita, silleen, että oikeesti editoitu, niin ne tulee olemaan lyhkäisempiä, noin 15, ehkä maksimissaan. Tää muksu rakensi vaan seiniä. Videoita, ei tule olemaan... Jäi. Pumppu. Eiku. En muuten ota tuota. Ui, minä tiedän, en ota. Ota. Ei, juokse auto, mene. Mä hävin näille boteille, tänne tuli vielä oikee vihu. Onko mulla rengas? Oh. No rengas puhki sit ajetaan. Joku oikeesti se medaljoni, vaikka sillä on medalli. Se medaljonki on usein. Tän seasonin huonoin medaljonki on tossa. En saanut champagnea pulloa, niin nyt pelataan sit tällä. Vähän champagnea. Hakataan full raksa. Miten tästä saa näin paljon? Ja minne? Mä haluun rikkoa mun ikkuna. Mulla ei ikkunaa tossa. Joo, tää taitaa olla se medaljonkiauto. Kiitos. Mä käyn jahtaa tätä. No tänne. Kiis. Tule tänne. Mulla on rengaspuhki, jota mä en jahtaa tätä kauaa. Mene. Mitä mun siskot? Toi pääs karkuun. Mulla on hengaspuhki. Mitäs mä pelaan tällä? Vähän riftaa. Oho. Mulla on rengaspuhki, mä yritän. Toi medaljonki tapetti ja sillä on medaljonki itse. Mä käyn puskeet tätä muksua. Se luulee, että se jätti sen, mutta... Ei mä niin hävisin tä. Ei! Jäi! Napsuu! Tosta tommonen. Eikö otetaan noin tontilla? Nyt on OP:t aseet. Mä en tiedä, voinko mä hävitä. Tai no, 1000 kertaa voin, mutta... En tiedä. Yritetään. Vois muuten ottaa kauan. Mulla on OP-mät aseet. Katsotaan. Onks täällä medaljonkia otettu? Paitsi toi muksu. Käydäänkö me testaan tota vähän? Onko toi hyvä pelaaja? Tuossa oli ihminen! Mä en sä edes huomannut. Jäi! Liian OP-ase. Mä en ottanut medaljonkia, joten kukaan ei tiedä, onko mä medaljonki ihminen. Mutta mä omistan medaljonkin. Mä vaan ajoin niinku suoraan ja eteen tuli vihu.
auto fulleihin. Koska oikeesti tää kriisin lääntää ja en sano asettaa kuoleen. Ruvetaan suorataan vaikka bossiin. Missä tää medaljonki on? Mä haluan sen medaljonkin. Ja tässä on joku muksu, vai? Oh. Liian OP se. Ei tää tee mulla mitään. Mä vaan spämmäsin tota. Häh? Onks tää silloin? Oho. Mä oon kyllä ehkä huono kuske. Täällä on medaljonki. Nyt mä haen tän jätkän. Ei. Muksu sä jäit. Mä en jaksa taistella. Jäi. Nyt jo. Pääseekö mä nyt lähteen? Antaako tää nyt mun lähteä? Miten mä en? Joo. Tää pelin alku on ollut paras alku näihin 3 peliin. 3 tappua alku. Peli paras alku. Meillä on todella puute tällä hetkellä. Tapaa sen nyt. Miten saada tapettua se? Kuuletaan vielä tää tunnin video tällä pelillä. Mitä toi tekee? Saiks tää tän tapo? Voidaan antaa opetusta jossain. No. Nyt annetaankin opetus tällä. Niin. Mä en edes tiedä, voinko mä hävitä tätä. Vedetään tästä. Aika nättiä. Tänään mennyt pelit kyllä sillään todella hyvin. Tai niinku siis lukuun ottamatta muutamaa peliä, mistä tuli lämpiin. Joutaa huonoa kuuriin. Niin muuten mennyt todella hyvin. Siis hälyttävän hyvin. Tää on. Mä en tiedä, voinko mä hävitä tätä. Miten voi olla muillissa nää huoneet? Juu. Multa sammuu muuta kohta. Toivottavasti ei sammu, mutta mun varmaan vähän pakko tehdä näin. Oho. Niin. Nyt käydään tappaa toi medaljon. Nyt mulla on pokkaa lähtee. Ei tää oikeesti tuu puskeen mua. Mua vähän jännittää, jos täällä on OP-medaljonki. Ei kun täällä täytyy olla 2 medaljonkia, oho. No, sit käydään hakee tää. Liian OP. Ja myös pumppu. Hello! Mä en edes tee täällä mitään. Jäi. Miks mä vaan leikin ton muksunkaan? Oho. Silmiä kiinni. Mulla ei oo mitään huilia. Mä en muista mun halkeen podcast soi. Tästä taas huomataan mun älykkyys. Tätä on pyöritään ympyrää. Pyöritään ympyrää. Ja nyt joudun kattoo eteenpäin. Tää muksu on nyt jossain ihan hemmetti. Pyöritään vähän lisää vielä. Edelleen ne näet, että silmät on kiinni. Mulla menee ärsytykseen, kun tää muksu juoksee täällä. Eikö se on tuolla saarella? No. Mutta ainakin tietää mihin me ollaan lähdössä. Eikö se on tässä? Onko? Tää muksu on tässä.
Ei mitään. Mä en voi hävittää, mutta tää muksu on joku ihan jonne. Tää käyttää noita Iron Manin aseita. No niin, ärsyttää. Osta video kestänyt. No tää riittää spesiaaliksi. Ensi kerralla ehkä rankkivideo tai kuppivideo. Moro. Ai niin, ja tilaa kanava. No, tilaa vaan kanava.